Tervetuloa Nojaan videoon. Tänään me otettais vähän S-kysymyksiä Jamin puhelimesta. Joten... Rakkaasta Kivitosta. Joo. I love you. Joten... Galaxy. Niin. Nyt mennään videoon, jos. No niin. Mikä on päivän ensimmäinen kysymys? Mikä on toteemieläimesi? Karhu. No hei. Kummankohan se karhu on? Mun. No niin, no mikä olisi mun? Hei, ei oo sun karhu. Sun on tää... Kuka tää voisi olla tää? Itse asiassa ei. Ehkä norsu. Mä oon kumminkin vähän pyörempi, mutta aika vahva. Mun on ehkä karhu, koska mä oon niinku... räy. En mä tiedä. Joo. Mä oon joku villieläin, joku aika villi. Ja joka uskaltaa tehdä kaikkea. Nyt vaan seuraavan kysymyksen. Okei. Mikä oli likaisin työ, jossa olet työskennellyt mutakasassa? Leikin lapiolla. Joo, mutakakku. Joo, on. Se on sitä parasta. Niin, pienempänä. Niin, ei siis enää tälle. Mennään vitosluokkaan. Jee, leikitään mutakakuille, jippii! Joo. Olisikohan se ihan tärkeää? Mikä on lempivalheesi? Lempivalhe. Niin. Niinku pahin valhe vai niinku... No sovitaan, että se on pahin valhe. Pahin valhe... En mä tiedä. Sovitaan vaikka mitä me ollaan sanottu toisillemme. Ai valehdellut. Niin. Mä en oo kauheasti kyllä valehdellut sulle. Mut oot kumminkin. Ei oo sellaisia hirveän pahoja, mitä saisit mulle. Ei, mut onks pahoja mitä saisit mulle niin pahoja itse asiassa? Ne on tuollaisia kolmosluokan pikku. Niin tai nelosen. Ihan Niin. pieniä vaan. Et ei oo mitään pahoja ollut. Jos olisit karkki, mikä olisit? Ehdottomasti tää mikä tää on tää. Mä olisin Nalle Karkki, kun mä oon siellä halailtava. Mä olisin ehdottomasti mikä tää on tää... Mikä se nimi on? No jos ootte käynyt täällä, mikä tää on, mikä se paikka? Tuuri. Ei Tuuri, vaan tää... Tulee Park Lintsi. Ei. Mennään Lintsille joku viikolla. Ehkä joo, mutta Kuvataan maiden. ehkä joo, mutta... Pidetään mikä se puhelimia täällä, niin siellä laittaisi sillä. ei visti. Vai mikä se on? Ihan sama. No vaikka, jos tiedätte, niin vanha ajan tikkarit. Mä olisin ehdottomasti No, Mä olisin ehdottomasti vanha ja vaunu vai? Ei kun ne niinku, että ne on niinku pyöreitä ja sinne muuttuu semmoiseksi. No, Toffee semmonen. Joo. Semmonen mä olisin. Mitä tykkäät syödä aamupalaksi? Tämä aamupalat on väliin vähän vaihtelevia. Kerrotaanko, miten sun kouluaamut yleensä menee? Mä en syö aamupalaa. Tai sit mä syön omenaa. Niin, ja sinne tulee puoli myös koulu. No Ei kauhean te kylikin usein. ole tullut myös. On tullut vähän niinku... Silleen Niinku just. Niin silleen Mä en lyö vetoa, tästä ei pysty. Uskotko, että rahalla voi ostaa rakkautta? Ei. Ei todellakaan. Ei todellakaan. Ne on sellaisia ilotyttöjä, joita Ei. mä käytän. Ei nyt oikeesti. No niin. Kumpi on pahempi? Olla kuumissaan vai palella? Palella. Tai en mä tiedä, mä en tykkää olla yhtään välillä. En mäkään. Paleeliminen on ihan kauhea. En mä niinku osaa vastata. Kyllä mä sanoisin, että mä mieluummin oisin kuumassa, koska paleltumiseen voi kuolla, mut niinku... Voi kuumuutenkin, lämpöhalaus. Niin, mut... Niin, totta. Aika tyhmä kysymys. Ei vastata tähän. No niin. Mikä oli paras syntymäpäiväsi? Tähän mulla on tasa yksi vastaus. Mä vietin hänen kanssaan minun syntymäpäiväni. Ai niin jo silloin. Silloin kun me tehtiin aloitusvlogi oli Jamin syntymäpäivä. Mun mielestä me mainittiin. Ehkä voi olla. Ei tarvitse. Joo, eli siis mun paras syntymäpäivä on tietenkin se päivä, kun mä synnyin. No ei, en mä tiedä. Joku. Missä asuvat onnellisimmat ihmiset? Ai mitä? Missä asut onnellisimmat ihmiset? Mä oon vastannut tähän mun omalla SGN-kysyä. Ai missä asuvat Onnellisimmat ihmiset. Suomessa? Ei tavallisissa omakotitaloissa. Ei se tarkoita, että pitäisi asua jossain miljonäärikämpässä. Ei niin. Ei mua. Niin. Mut siis kumminkin ihan niinku normaalissa. Niin. Ja Suomessa. Säkin oot varmaan kumminkin onnellinen. Joo. Mitä tilaat kahvilassa? Riippuu vähän. Yleensä mä juon jonkun limun tai tällaisen. Mä en yleensä tihaa. Tai sit mulla on kahvi tai tee. Mä en kahvi, mulla on yleensä tee tai niin joku
Semmonen... Ja sit mulla on joku niinku croissantti tai tällainen. Mäkin yleensä otan croissantti, jos on jotain välissä. Tai ehkä ihan vaan. Täytyy croissantti on hyvin. Mikä on paras ikä mennä naimisiin? Häh? Mikä on paras ikä mennä naimisiin? Mä en oo ikinä ollut naimisissa ite, niin En mäkään. En oo ollut. En oikein tiedä. En Näin mä virallisesti oon ollut. No kaikki varmaan käy. Kaikki niinku yli 18, niin. Sit, kun Mikä oli paras ruoka, jonka söit? Tähän mulla on vaan tasan yksi oikea vastaus. paras ruoka, mitä oon ikinä syönyt? Niin. Itonat. Tai itse asiassa mulla on 2. Ja mä oon syönyt niitä molempia näillä. Niitä Natsakakku ja sit se salaatti tai se. Niin se makaronisalaatti, se oli hyvä. Ei, siellä oli kalaa. Niin kalasalaatti, se oli hyvä kans tosi. Mut mun lemppari on tää ehdottomasti tää, mikä tää on etanat. No, Mikä on tärkein asia, minkä opit elämässä? Rehellisyys. rakkaus ja rehellisyys. Kenen aivoissa sä haluat elää päivän? Hänen. Mä haluan tietää, mitä siellä pyörii. Väli tuntuu, että siellä ei pyöri mitään. Ja... Mä haluaisin varmaan joku David Beckhamin. Ei. Se on aika vanha jo. Ehkä joku Justin Bieber tai joku semmoinen. Niin, mitä huumepellereiksi on pääs pois. Niin, tai ostaako se edes käyttää. Niin. Se olisi hyvä työ. Vois saada varmistuksen. Niin. Enää. Käyttääks enää? Kuka on tyyliesi kuvasi? Tyyliesi kuvasi. Me ollaan aika lailla melkein toistemme. No, Molemmat tykkää pukeutua hienosti. Samaan aikaan kanssa vähän rennosti. Niin. Mielestäni Jami ottaa vähän liikaa lintestä. Tai ainakin silloin 3. otti. Ei enää kauheasti. Missä noin? Ei, kun ei Katoppa, kun kolmosella, mä ei tuun kolmosella. 5 kouluun. En Mulla on tiedä. sama hiustyyli kuin Lindellä. Niin, tuo ottaa vähän liikaa lintelle. No, mut kun Lindi on mun elämä. Ai jaa, mun ei. Mitä söit viimeksi? Mä söin jotain jauhelihaa, perunamussia tai joskaan. Mä söin tätä karjalanpirkkaa aamupalaksi. Mitä teit tänä viikonloppuna? Lähetä kuva, enkä lähetä. Mistä tämän hetken ruokavillityksestä tykkää tai et tykkää? Ruokavillityksestä. Niin, joka on niinku nyt in. Mä en jaksa. Sushi. Itse asiassa joo, mä en oo maistanut, mutta mä oon kuullut tosi hyvin. Se on nyt aika in. Mikä on lempiemisi? Mikä on lempimeemisi? En tiedä. Meemisi, mikä on meemisi? Kertokaa joku tuo kommenteissa. Jos sinusta olisi tullut multimiljonääri, mitä ostaisit? Lamborghini. Mulla se ei välttämättä säilyisi hirveän kauan, kun mä vetäisin poskarinkin tossa. Mä ostaisin Lamborghinin. Mä ostaisin Acura. Ja sit mä varmaan niinku menisin jonnekin Etelä-Suomelle 3 kuukaudeksi. Autolla. No en autolla. Mä ottaisin auton mukaan. Mä ottaisin auton veneen mukaan. Laivan kautta. Joo. Nimeä ongelma, jota maasijohtajien pitäisi ratkaista. Koulujen lakkauttaminen. Niin, koska Karlstunkin koulu kohta lakkautetaan ehkä. Joo, meni taas läpi vissiin valtiosta. Niin, mutta me saadaan ehkä niinku just käytyä Karlstun koululla. Karstun koululla. Karlstun koulu. Jos voisit todistaa mitä tahansa historian hetkiä, mikä se olisi? Mä haluaisin todistaa sen, että Jeesuksen kuolema. Koska mä haluan tietää, että oliko Jeesusta olemassa vai ei. Tämä on oikein ristiriitainen. Mä mietin tätä aina välillä oikeasti, mä oon samaa mieltä. Että mitä oikeasti? Entä jos Jeesusta ei olekaan? Mä en usko Jumalaa. Niin, en mäkään. Sorry, mutta mä en usko. Mutta olisi vaan kiva tietää. Joo. Ja mä en edes kuulu kirkkoon, joten... Käyttäisitkö mieluummin lumipuku aavikolla vai olisitko alasti Etelä-Mantereella? Alasti, jos siellä olisi tyttö. Joo. Mä olisin Jan kanssa alasti, koska... Etelä-Mantereella. Mutta me jäädyttäis kuoliaaksi. Kun mä nyt varmaan... No molempiin kuolisi. Te ootte asti ihan tyhmä kysymys. Älkää kysykö tämmösiä. Kyllä mä oon tyhmin kysymys. Mikä on paras tapa käsitellä stressiä lukea? Itse asiassa mä ottaisin sen aavikolle sen, koska sitä ei voi riisua pois. Niin ja sit kun sä oot siellä Etelä-Mantereella, olisit ottanut sen lumipuvun mukaan ja pukeudu siellä päällä. Niin, totta. Joten niin ihan se. Niin, oletko romanttinen miksi tai miksi et Olen ole? romanttinen, mutta mä en. Soittakaa. 0402420424. Mä pistän sen vielä tohon.
Mikä on se, jonka teet hyvin? Unohdan läksuni. Sen mä teen tosi hyvin. En mä tiedä. Jos voisit matkustaa ajasta, menisitkö tulevaisuuteen vai menneisyyteen? No totta kai tulevaisuuteen. Niin mäkin. No, mutta tää video oli tässä. Nojaa 05. No niin, nyt Kiittää. ihan, niin, joo. Ja nyt tää näytölle tulee Some.